Hei Jokka, mulla on semmonen tunne, että meitä vahataan. Mitä sä Jorma nyt oikein höläjät? No, no vittu, tuolla. Jumalauta, onks sä taas käynyt mun huumekätköillä? Ai missä käynyt? Kato nyt vittu tuolla. Tuolla. Ja mä kun luulin omistavani tän tien on ainoat puskakiikarit. Mä sanoin saatana. Niin, mitä sä sanot niistä vitu huuetta? No en kai mä nyt sitä kätköä sulle kerro, sä oot heti vetämässä piippua. Eikös meidän kannattaisi esittäytyä noille henkilöille? Kai sen oman naapuris vittu tunnet. Mähän on naapuri Jorma. No totta vitussahan mä nyt sut tunne. Mut nuo ei. Ja mä oon Jukka. Vittu! Mikä saatana? Mitä nää pompit siinä? Eikö sä nyt vittu kuullut tota? Niin kuullu mitä? Hetkonen. Mä pääskään kattoos mun huumekätkä. Jumalauta jätkä, mä tapan sut.